Uuden videon pariin. Mä tosiaan kyselin tässä yhteisökohdassa, että haluaisitteko te, että mä reagoisin DFU-hakemusvideoihin, mitä YouTubesta löytyy. Niitä on oikeasti aivan sairaasti. Mä en todellakaan kaikki tule käymään läpi, enkä varmastikaan kaikki niinku videotkaan sille niinku kokonaisuudessaan tule käymään läpi, koska näistä osa on puoli tuntia tai 20 minuuttia. Mä käyn ehkä pari minuuttia per hakemus, koska muuten tästä videosta tulisi aivan saatana liian pitkä. Ensimmäisenä on tämmönen parin minuutin. Mä oon kattonut tästä about, mitähän tästä olisi. Okei, tota alkuun mä voin näyttää tässä. Mutta tää on jonkun Salo on, kyllä kurku, en minä tiedä, mutta kuitenkin, katsotaan, millainen tää on. Mikä helvetti sitä olistu? Voi vittu, se on uskeli! Aina miettikö sä tapella? Terve vaan smaikki! Tää on saatana mun pihamaa! Ja se on sitten siinä! Mä en tiedä. Puhut sä ite tässä vai... Mä ehkä veikkaan, että sä puhut ite tässä, oot vaan äänittänyt nää. Mut oikeesti tosi hauskasti äänitetty tai tehty tää video. Ai vittu. Voi nyt saatana taas! Ei saakeli. Tää oikeesti, tää hakemus on kyllä oikeesti hauska. Kyllä ainakin tää jätkä ainakin osaa paremmin puhuta kuin meikäläinen, siis... Okei, siellä ei kyllä ihan kauheasti kyllä mitään vaadita siihen, että joku on parempi puhuta kuin meikäläinen, mutta... Katsotaan, jos tässä olisi jotain. Okei, nyt tulee vissiin tätä killihommaa tähän. 20 killiä niinku jo tässä videossa, nice. Ei mikään huono. Oikeesti mun pitäisi ehkä keskittyä enemmän siihen, että... Mä buildaisin ja ottaisin noita bullfightteja, mutta vittu kun mä en pysty keskittyä samaan aikaan buildaamiseen ja ampumiseen ja siihen, että sieltä tulee joku. Vittu mä aina menen semmoiseen ihme paniikkitilaan saakeli. Mitähän tuo ukko oikein duunas? Ei vittu tehnyt yhtään mitään. Tuijotteli vaan pitkin poiketta. Aha, sieltä tulee joku. Nice. Sieltä kuule pätkähti. Jaa, siitä tuli joku toinenkin. Tässäkin siis tosiaan oli jotain musiikkia, niin meikäläinen ei ihan kauheasti viitti pitää näissä ääniä päällä, ettei tuu strikeja. Okei, en mä kyllä tiedä, tuliko sitä kastiklipistä jo strikeit, mutta se oikeastaan meni jo. Nice, mistä muuten lyövät? No niin, mä just olin sanomassa, että se menee tuon trappiin. Ei kun vittu, oliko se sama tyyppi? Siinä on joku muukin nyt vielä. No kyllä sekin siihen trappiin näköjään sitten meni. Tässä ei vissinkään mitään musiikki. En ees tiedä minkä takia hain Juha Blessing Klaaniin. Ihan suoraan sanottuna en tiedä kyllä mäkään, mutta katsotaan mitä jäbä tarjoaa meille. Pitäisi itsekin kyllä oikeasti opetella puilla tuolle. Okei, tuohon menee kyllä materiaali ihan vitusti, mutta... Ei saatana, mä pystyn nappeja painamaan niin nopeasti, että tää onnistuisi multa ainakaan. No niin, nyt tulee vissiin ampumista. Nice. Siitä niin kuule tolla lailla. Ja sitten sieltä yksi tappo niinkä. Kuole porkele. No niin, kuolihan se sieltä. Mikäs tilanne tässä on? Siinä on muuten ihan saletin varmasti joku lovityyppi. Mistä mä arvasin, että se oli? Rakennusmateriaaleja oli 2. Niinkö? Siinäkö? Mikä vitun pränkki tämä oli? Mikä vitun trolli tää nyt oli? Ei jumalauta, mä en tykkää tämmöisistä hakemuksista sitten yhtään vittu. No niin. Sieltä tulee... Oho! Nice. Vittu, ei edes tähdänny. Siitä niin pamma. Nice. Nää on kyllä oikeesti... En mä tiedä, onko tässä taidonkaan mitään tekemistä. Tai silleen joo, mä veikkaan, että suurin osa oikeesti tämmösetkin, vaan kun sä pomppaat, niin se on ihan tuurista kiinni, että osuuko se siihen. En mä nyt silleen laske, että olisi ihan kauheasti
No okei, okay, en mä tiedä. No okei, okay, mä en sano yhtään mitään. Unohtakaa ihan kokonaan. Tää on vissiin Playgroundissa jonkun kaverin kanssa vetää yksi V1 tai jotain. No niin, nyt on hidastettu klippi porkalle. Sieltä pomppaat ja pam! No hoi. Nyt on kyllä Herran Jumala menee nopeasti klipi. Ei helvetti. Eihän tässä pysy mukana yhtään, kun... Nice, toi oli muuten oikeesti siisti. Ei tässä pysy yhtään mukana. Vittu, onks tää koko video tämmönen? Mitä vittua? Ok, no ainakin saatana klippejä. Sieltä niin, noin, ja sitten vielä toisen kerran ammut sinne niin. Siitä pam, ja se kuoli sinne. Nice. Noi on niin perussa. Seisot vaan jossain puun takana. Ihan paikallas, et liiku yhtään minnekään, ja sit joku vittu sniputtaa sut sieltä. Tämäkin käy todella useasti meikäläisen kohdalla, koska mä en todellakaan ikinä muista liikkua missään basessa tai mitään. Sehän pitäisi oikeasti vähän liikkua, ettei se oikeasti osu niin helposti. Tästä otetaan vielä voitto. Nää äänet tässä. Nice. No sehän pätkähti nopeasti alas sieltä. Toi miten toi tuli esille tuolta vittu. Tuik! Vittu ihan kuin joku pieni mato vaan tulee sieltä. Ja sieltä trapillä perus. Osaisinpä joskus itsekin käyttää. Ehkä nämä videot oli tässä. Tossa oli tosi paljon videoita, missä oli musiikki päällä, niin joutui aika monta mutemaan, mutta katsotaan, jos jossain kohtia me katsotaan lisää näitä. En tiedä. Kertokaa ihmeessä mielipide, että tykkäsittekö tämmöisestä videosta. Ja ei mulla oikein mitään muuta. Heittäkää ihmeessä liike tälle videolle, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa ihmeessä kanava, jos kontentti ja muu kiinnostaa. Mutta ei mulla mitään muuta. Nähdään ensi videossa. Se on moro.